Moikka! Mun nimi on Otso Huhtala ja mä esittelen tässä videossa lyhyesti Aleksanterin teatterin asemakaavan muutosta. Mä toimin tällä alueella asemakaavoituksesta vastaavana arkkitehtinä. Lyhyesti tässä asemakaavan muutoksessa on siis kyse siitä, että mahdollistetaan teatterin 50-luvulla rakennetun laajennusosan käyttötarkoituksen muutos ja lisärakentaminen hotellikäyttöön. Ja samalla katsotaan rakennussuojelun kokonaisuus kuntoon, eli asemakaavaan tulee myös suojelumääräyksiä. No tässä videossa mä kerron ensin rakennuksen ja tontin nykytilanteesta, sitten esittelen viitesuunnitelman avulla, minkälaisia muutoksia tontille on suunniteltu, ja lopuksi käyn vielä läpi vuorovaikutusmahdollisuuksia kaavoprosessin aikana, eli miten tähän kaavoitukseen voi vaikuttaa. Tämä video kestää noin 10 minuuttia, ja mä en ehdi tässä lyhyessä videossa käsittelemään aihetta kovinkaan laajasti, mutta materiaaleihin voi tutustua tarkemmin hankkeen nettisivuilla osoitteessa help.fi kautta Aleksanterin teatteri. Mutta ensin mä puhun siis lyhyesti rakennuksen historiasta, nykytilanteesta ja kaavoituksen lähtökohdista. Aleksanterin teatteri on alun perin valmistunut Helsingin venäläiseksi teatteriksi vuonna 1879. Suomen itsenäistymisen jälkeen se oli sitten kansallisopperan ja sen edeltäjän käytössä vuodesta 1918 aina tuonne 90-luvun alkuun saakka. Ja tässä käytössä rakennukseen rakennettiin 50-luvulla tämmöinen toimistotiloja ja harjoitussaleja sisältävä lisäsiipi, joka näkyykin tuossa kuvassa. Vuodesta 1993 lähtien rakennus on sitten toiminut vierailijateatterina. Tämä asemakaavan muutos on käynnistynyt kiinteistönomistajan hakemuksesta, eli Senaatti-kiinteistöt on myynyt vuonna 2022 tämän kiinteistön Boa Groupin omistamalle BME:n Property Oylle, ja uuden omistajan tavoitteena olisi nyt kehittää tätä kiinteistöä hotelli- ja teatterikäytössä. Aleksanterin teatteri sijaitsee siis Helsingissä Kampin kaupungin osassa tuolla Boulevardin varrella lähellä Hietalahden toria. Tässä on ilmakuva ja kuvia tonttia ympäröivistä rakennuksista. Ja näistä kuvista nähdään hyvin, että nämä ympäröivät rakennukset on peräisin aika eri aikakausilta. Ja Aleksanterin teatteri on osa Esplanadi Boulevardin valtakunnallisesti merkittävää rakennettua kulttuuriympäristöä, eli RKY-aluetta. Myös monet näistä ympäröivistä rakennuksista on suojeltu, eli tämä ympäristö tulee jatkossakin pysymään pitkälti samanlaisena. Nämä ympäröivät rakennukset on pääosin asuin- ja toimistokäytössä. Sitten lyhyesti tämän rakennuksen suojelutilanteesta. Aleksanterin teatterista on vuonna 2015 laadittu kattava rakennushistoriaselvitys, ja sen selvityksen valmistumisen jälkeen ei kiinteistössä ole tehty suuria muutoksia, eli se kuvaa hyvin myös nykytilannetta. Tämä teatterin vanha osa on nykyään suojeltu rakennussuojelulain mukaisella asetuksella, mutta teatterin myynti pois valtion omistuksesta on käynnistänyt ELY-keskuksessa nyt sitten tämän suojeluasian uudelleen käsittelyn. Ja rakennusperintölain mukainen suojelupäätös on vireillä. Tämä lakisuojelu tulee koskemaan ainoastaan rakennuksen vanhaa osaa, ja 50-luvulla rakennetun laajennuksen osittaista suojelua tutkitaan asemakaavassa. Tässä on muutama pohjapiirros nykytilanteesta, eli nämä kuvat on poimittu sieltä rakennushistoriaselvityksestä. Pääsääntöisesti tuolla vanhan teatterin puolellahan ei olla tekemässä mitään muutoksia, eli siellä säilyy lähestulkoon nykyisellään nämä hienot tilat, kuten sisääntuloaula, katsomo ja näyttämö, ja sitten ylemmissä kerroksissa myös siihen katsomoon liittyvät lämpiöt. Ja sitten tuolla laajennusosassa, niin siellä on paljon toimistoja ja myös sitten pukuhuoneita ja harjoitussaleja, jotka on iltaisin aktiivisessa käytössä esimerkiksi tanssiopistona. Seuraavaksi esittelen sitten arkkitehtitoimisto K2S:n laatiman viitesuunnitelman avulla, mitä tontille on suunniteltu ja miksi asemakaavaa ollaan muuttamassa. Ja mä korostan, että nämä suunnitelmat on vielä alustavat ja niitä voidaan kaavoituksen aikana vielä muuttaa. Tässä vaiheessa me ollaan valittu esitellä kaksi vaihtoehtoista versiota suunnitelmasta, koska näitä arkkitehtonisia ratkaisuja ei ole vielä lyöty lukkoon.
Mutta lähtökohtana on kuitenkin, että tätä hotellikäyttöä varten tarvitaan lisää kerrosalaa, eli jonkinasteista lisärakentamista tullaan laajennusosan rakennusalalle sallimaan. Molemmat vaihtoehdot perustuu semmoisen ratkaisuun, jossa osa 50-luvun laajennusosan julkisivuista on säilytetty sellaisenaan ja loput on sitten rakennettu uudelleen alkuperäisen laajennuksen kaupunkikuvallista ilmettä mukaillen. Ja tähän päälle on sitten sijoitettu eri tavalla massateltuna kolme lisäkerrosta. Tässä vaihtoehdossa yksi on tämmöinen lasisempi julkisivu, joka porrastuu tuolla Boulevardin puolella. Ja vaihtoehdossa kaksi on aumakatto ja sitten vähän erilainen tuo rakennusmassa. Tässä näkyy vaihtoehto yksi ilmakuvassa. Eli tämä rakennus on joitain naapurirakennuksiaan korkeampi, mutta toisaalta tuossa tien toisella puolella on myös korkeampia rakennuksia, joita korkeammalle tämä ei nouse. Ja tämä korotusosa ei myöskään nouse kaukomaisemassa kampin yleisen rakennusmassan yläpuolelle. Tässä on sitten asemapiirros, josta näkyy hyvin tämä perusratkaisu tontilla. Eli pysäköintipaikat on sijoitettu tuonne rakennuksen pohjoispuolelle, siihen missä nykyisinkin on jo autopaikkoja. Mutta autopaikkojen määrä on kuitenkin vähentynyt nykytilanteesta huomattavasti. Ja esimerkiksi teatterin pääsisäänkäynnin edessä ei ole enää autopaikkoja. Tämä pihasuunnitelma tarkentuu vielä myöhemmin. Sisätilojen muutokset tapahtuu siis lähinnä tuolla laajennusosan puolella, jonne on nyt sijoitettu se uusi hotelli ja myös sinne jää jotain teatterin käyttöön tulevia tiloja. Ja tässä on ensimmäisen kerroksen pohjapiirros. Eli tässä ensimmäisessä kerroksessa teatterin pääsisäänkäynti säilyy tuolla nykyisellä paikallaan ja toinen noista pääsisäänkäynneistä on tässä ajateltu muutettavaksi hotellin sisäänkäynniksi, jonka yhteydessä on aulatiloja ja vastaanottotiski. Näissä tiloissa on nykyään toimistoja. No, hotellihuoneet alkaa toisesta kerroksesta ja ne jatkuu aina tänne seitsemänteen eli ylimpään kerrokseen asti. Ja tässä on esimerkki tämmöisen hotellihuonekerroksen pohjasta. Tässä on sitten havainnekuva Boulevardin suunnasta nähtynä, eli tämä on vaihtoehto yksi ja siinä on julkisivumateriaalina tuommoinen vaalea luonnonkivi. Ja tässä vielä vaihtoehto kaksi samasta kuvakulmasta ja tässä julkisivumateriaalina toimii vaalea rappaus. Mutta nämä kuvat löytyy kaikki tosiaan sieltä viitesuunnitelmasta. Lopuksi mä kerron vielä, miten näissä suunnitelmista voi antaa palautetta ja miten tämä kaavoitusprosessi etenee. Eli asemakaavan muutoksen osallistumis- ja arviointisuunnitelma eli OAS on nähtävillä 15. huhtikuuta-6. toukokuuta, eli nyt on hyvä tilaisuus kommentoida tätä hanketta ja saada äänensä kuuluviin. Mielipiteet pyydetään lähettämään 6.5. mennessä ja tässä on monta eri kanavaa nyt, mitä kautta tätä palautetta voi antaa. Hanketta esitellään tiiviisti keskiviikkona 24.4. osana tämmöistä alueellista uutta kantakaupunkien tilaisuutta, eli sinne voi tulla kuulolle. Sitten hanketta voi myös kommentoida Kerro kantasi -palvelussa, ja erityisesti kaivataan näkemyksiä siitä, miten tämä lisärakentaminen voitaisiin sovittaa tontille. Kerro kantasi -kysely on auki koko nähtävillä oloajan. Ja näiden lisäksi mielipiteitä voi tietenkin jättää myös sähköpostilla Helsingin kirjaamoon osoitteeseen helsinki.kirjaamo@hel.fi. Mutta tarkemmat ohjeet mielipiteen jättämiseen löytyy esimerkiksi sieltä osallistumisen arviointisuunnitelmasta. Ja tässä vielä lyhyesti asemakaavan arvioitu aikataulu. Eli OAS on nyt siis nähtävillä toukokuun 6. päivään asti, minkä jälkeen aloitetaan kaavaehdotuksen työstäminen, joka valmistuu näillä näkyvin sitten alkuvuodesta 2025 ja lopullisesti kaava esiteltäisiin kaupunginvaltuustolle syksyllä 2025. Mutta aikataulut saattaa vielä muuttua tästä kumpaankin suuntaan, eli kaavaprosessi saattaa kestää enemmän tai vähemmän aikaa. Ja näillä aikatauluilla rakentaminen voisi alkaa aikaisintaan vuonna 2026, mutta tähän vaikuttaa luonnollisesti moni tekijä. Jos hanke kiinnostaa, niin mä kannustan tutustumaan materiaaleihin tarkemmin. Eli lisätietoja löytyy tuolta osoitteesta hel.fi/Aleksanterinteatteri. Ja myös muhun voi olla yhteydessä sähköpostitse. Eli sähköposti on muotoa etunimi.sukunimi@hel.fi.
Ja kiitos, kun kuuntelit, ja kiitos mielenkiinnosta.